Kantakalvon kiinnittymiskohdan eli plantaarifaskian kiinnittymiskohdan kiputiloissa voi jalkapohjan hermo olla joskus mukana. Ja tämä hermo kulkee silleen, että se tulee täältä kehrasluun takaa, kulkee tunnelin sisällä pehmytkudosten ympäröivänä ja sitten kiertää tänne kantaluun etupuolelle. Ja sitten se haarottuu vielä täällä etupuolella kahteen osaan. Ja nyt se haarottuminen tapahtuu aika lailla tässä kantakalvon kiinnittymiskohdan alueella. Eli silloin jos me saadaan sille hermolle vähän tilaa, saadaan se vähän toimimaan paremmin, niin se voi auttaa tämän kantakalvon kiputilassa. Ja se miten se pystytään tekemään, niin käytetään kuminauhaa, asetetaan kuminauha sen hermon kulkureitille eli tähän tunnelin alueelle ja lähdetään möyhimään peukaloilla edestakas. Ja jos löytyy joku arka kohta, niin sitten jäädään siihen pyörittelemään hetkeksi. Kun arkuus lievittyy, niin vaihdetaan vähän kohtaa ja kuljetaan kohti sitä kantapään etuosaa. Jos kantakalvon kiinnittymiskohta on hirveän arka, niin ehkä sitä suoraan ei kannata käsitellä, mutta siinä ympäröiviä kudoksia, ympäröiviä alueita voi hyvin käsitellä.